Tää tulee nopeasti peleihin, mitä tää on. Let's roll. Jaha. 25 keijo. 25 keijo. Otetaanko me noin pois? Mä lähden, mä käyn kuusella. Pärjätty varmaan. Joo. Kuinka toi on? Sekö viides täkki, viho? Kasi. Ei! Älkää tehkö sitä! Kiitos. Miten se juontaja laittaa nää pelaa vertikaalittu aina? Final boss Ohne. Onks Ohnella 25 keijoa? Niin Niksy, mitä koodia sä kysyit? Ei vittu, kuka siellä on vihuili? Eks tää on nyt se... Onks tää vähän huonoja uutisia nyt? Eks Sami jotain sanonut, että on vetäis eteen tätä? Joo, kyllä ne tais vetää meitä vastaan tossa aikaisemmin. Jaa! Täällä tuli vissiin ei, tuttuja. Pelittelemme! Täällä tuli tuttuja. Joo, tää on sit semmonen homma, että viimeksi Loveful päästi meidät yhdeksikköön, niin kun se rupes sillä aimbotilla vetää. Mut eiks toi KPLkin on joku? Ei, kun se on se, mikä veti silloin aluksi eteellä, mut nyt sitä vaan boostataan. Se vaan huutelee nykyään. Se on ottanut sen roolin. No niin, täällä on tämmönen meininki. Ennen tota, sit ennen kuin mennään seuraavan kuen, niin joku ottaa se, otetaan se ryhmä tohon esiin ja katsotaan se... Mikä se oli, CS2 Tough. Me mennäänpä ryysiin koko peli. Mennään oikeesti vittu monsun ryysiin tai jotain. Okei, okei, okei. Koska noin nyt vetää varmasti sen teille. Ei, osu pannisoppi. Nättiä. Kui 1000 osuu se. Mutka, potki. Rinkkas mua. Vesi liusta. Mutta putki. Oh, kaks mutkas. Huijari on jäänyt, ei oo mitään hätää. Missä se on? Kaks mutka, kaks. Yks vielä. Eiku jää, se jää. CT ala vasen. Voi vittu, ota jotte. No nyt te pääsette chatti näkee ensin, jos ette ole nähnyt, nyt te näette mitä vedetään seteillä tässä pelissä sitten. Oo. Kohta alkaa nimittäin lähteä päitä irti. Kaveri tekee vähän YouTubeen videota, kun pelittele. No sit me ryysitään. Joo, nää kyllä vetää, se vetää seteillä niinku. Siis miten noin jaksaa, siis mitä vittua? Tää vetää taisesta toiseen. Hullut venäläiset. Pääsee tonne rankinglistan kärkeen, niin ottaa kuvan ja sit on aika mahtava homma. Aa, no sitähän toi on ymmärrettävää kyllä. Saa hyvää YouTube-kontenttia. Siitä, et vetä seteil vai? Jep. Vittu mitä. UG:ssa yks. Tähän tänkään. Mitä helvettiä? No, tuli vähän ennakolla UG:ssa. Ne on ottanut lisää vissiin huijareita mukaan peliin, että päädytään. Mä en tiedä, Bobikin ampuu vähän ennakolla. Hei hei! Hei! Toi! Miks sä tammuna takas? Kutitteli. Hei, sieltä se tulee, varo varo. Painava. Retkeli. Juu, naps. Pikku yggy. Ei vittu. Eikö sä voi tota... Ei kun ei tätä pitää abandonata. 6-0 kohtaa. Ei kun vihu surrendas näitä vastaan eilen. Pitäisikö meidän surrenderaa? Me oltiin 6-0 tilanteessa. Totta. Sillä puolesta... Puolesta olis vissiin pystyä sitten. Siis no niin, no tähän on... Miksi surrender? Miksi? No onks se parempi viedä... Onks se parempi viedä vihulta enemmän? En tiedä miksi! Ne ei, ei niitä mitään kiinnostusta kyllä saa pois. Vittu ne voitti joka tapauksessa. Niin on, suhlaa nyt vähän aikaa. Ei tarvii muuta pelaa. Sori, nyt lähti valoon kyllä vähän. Dildo. Vesi. UG on välttämättä jo mutkaan. Kaks. Mutkas kaks, mutkas kaks. Tässä se vielä. Aha. Mistäs mä tapasin se?
Tee teholla. Ei saa. Antaks se Dessula parempi? No. Ei saa olla kerennyt edes näkee ukko. Pää lähti irti vittu. Oi vittu. Mä... Pikkasen kurkkasin, niin oli satana seinillä. Ei Kalli liipa, vaikka pelaa Dessu, kun se tappaa yhdessä. Jep. Mennäs tota uutta ledkeä pitkin. Tää on kiva. Tää on vasemmalla. Tää on kiva. Tää on kiva. Tää on kiva. Kyllä se on niin tuo selkä ytimessä, tiiänsä. Siinä vaiheessa, kun mä oon pelannut viisi kuolemaan tonne vittu monsuun ja lähetä vinkkeen. Ja ammatikseen, se vaan tulee. Ai niin joo, se. Mä unohdin ton. Uugessa vihu. Mä en mitään. Monsu jäi. Uugeesti hyökkää taas kohta. Mä yritän tästä Uugeesta. Se on taas avikolla. Jep, mä yritän pitää tohon ovelle vähän kuulumaan. Kaks Uugea taas. Mutka kans, säkeen. Markus antaa kyllä vähän. No nyt sä savuutti ton, et sä lampun savuja läpi mutka. Kaks mutka, kolme, mitä siellä on kaikki mutkas vissiin? Ei ne tähän kato. No, no. Ai vittu kun se kärkee. Ei perhana. Se ei ollut, perhana. Tuo oli epärehti, mä savuutti ite ton mutka. Niin jo, jep. Oi oi oi. En saanut vittu promotion matchia tästäkään. Mä en pääse ikinä 14 keinoon. Pari erää en saada. Helppo valkoista. Sit Sami avaa se vitun ryhmä ja ei me näkyy kuin ennen kuin niillä näkyy peli päällä. Pitää ottaa se bookmarkka ihan. Siis toimiks toi Valve Antit sit sen? Mun mielestä. Eihän täällä voi vetää sitä. Kyllä nää salee saa pysyvän kielon. Ihan just tulee. Mikään pysyvä kielto tulee. Vakilla huijaa. Tönnöräällä. Mukaan kaks äijää mutkasta. Kaks mutkasta. Teillä on pari äijää ampuu aika pihasta. Oho. Mutta putkas. Ai se tulee. Varo. Joo, tässä pitää varoa vähän muitakin jätkiä. Se on vormisto. Mut joo, luulin, että toi niinku kävis tylsäks jo toi homma. Niinku... Tää niin. Vittua. Sillä on varmaan semmonen botti, että se varmaan tarvii itse liikkua vittu, että se liikkuu satana itestä. Kaveri vaan kattoo vittu. Mut ei tässä niinku saa tosta mitään, vaikka sulla on se 30 keikkaa voimassa. Eihän niinku. Siitä saakaan mitään. Mitä vittua niinku. Joo, itse vittu siisti juttu. Oikein varmaan sano miljoona reporttia, mut mitä ei vaan tapaa. Siis kai noi vaan boostaa tai yhtä. Jotain varmusta tuolla. Pesi. Joo, se eteen ala. Ovesta pihalla. Hyvä. Tää on teidän. Koht se antaa vaan pari kyllä. Se eteen ala on tappanut mut. Vittu, käykää pyytymässä. Kyllä se huijari on henkilö. Ei vielä antaa. Tosi... Niin voiko nyt niinku surrender? Nyt kokeillaan. Miksi surrender? Miksi? Miksi ei me pysty sitä tekemään? Miksi vihut pysty tekemään se silloin viimeksi? Mitähän siinä kävi? Ehkä se pystyy kohta. Siis toi KP on käytännön syvää kyllä. En mä tiedä abandonsko niillä sit juttu. Aa niin, joku. Et joku lähti menee ja sitten. Ehkä. Eihän me nähty sitä. Tai ei mun mielestä sieltä kukaan lähtenyt. Mikset pelaa matchmakingia ammattilaispelaajien kanssa? Joo. No mut testataan tätä B, jos niillä toi B puotas. On XR, joo. Ei tiedä. Ei ne ainakaan stäkänyt vielä tätä niin pahemmin. Ovesta tuli jo perhana pihalle. Millellä? Hävittää, ai ai. Hyvä, hyvä. Kaks mutka. Joo, mutka vielä. Ei ne tiedä susta. Oi oi ai, ai, se, ai, noin, ai. Noin äkänen. Ihan et pärjännä. No ei ihan. Se oli jotenkin yllättävän hereillä tohon sun haastoon. Ne on noin, kato noin uudet nuoret pojat on niin saatana hyvät refleksit vittu. Jep. Tää on ne vanha pappa enää niinku kerran painaas. Mm. Siis voiko sitä peliä oikeesti pelastaa? Tämähän vaikuttaa ihan vitu huonoa. Täällä on näin paljon näitä maustermiehiä. No tänään julkaistiin Faceit level 9 ja 10. Niin. Me ei pääse sinne. En sit tiedä, kuinka hyvä se on. Ainakin on parempi anti sit, jos ei muuta. Hei, heittää tommosen tohon.
Jumalauta, kun tää pee pysyy. No, no, nyt tuli chanssi. Tuli chanssi ja tappaa. Ei se on puolta. Ääni se tarjoaa. Mitä vittua? Toikin vetää sen tänne kun jo. Toi yks on muuten juossu jokainen vissiin aaltan vaan morakadis päältä. Kumma juttu kyllä. Joo, jostain syystä se on. Pitäskö me mennä A-ryysi kerran? Joo, joo, on hyvä. Katsotaan, tulee viit vasta. Mennään longilt. Heitä naatit midiin, jos on. No ei meillä kyllä oo. No, kaks. Kolo. No, sieltä tulee vastaan pian niin murpula. No, tää on... Oh, siinä on viis. No, mites täällä on näin paljon porukkaa? No. Mahison, mahison. Jep, pommi kiiva. Okei, 2v3. Ei, toisella on myös ykkösen lähellä. Ai jaa. Kyykkösen lähellä, se antaa aika vielä. Elikkä linkki toinen. Oi! Ääntö! Ei, kuraa mua! Oi, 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 oi. Se poraa. Mitä poraa? Sulla on pakko poraa se siihen. Ai, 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 ai. Hyvä oli, hyvä oli. Ei vittu, kiva ruveli. No mutta aika menee sentään lähelle nää erät. Voidaan sanoa, että ei oikeesti ei ollut, oli tiukempi kuin tää, niin kuin mitä tuo näyttää tuossa korja. Niin. Siis se yks klutsi kuolta suoraan. Tulee kyllä ihan vitusti parempi mieli. Kyllä tulee. Mitä vitun paska se ei pysty vittu surrentamaan? Mitä vitun järkeä? Mä kuulen, että on 13 kiesi putke munan perseeseen, niin ihan vittu hauska. Ei vittu. Ii saatana. Ai niin. Oh. Nyt ei mennä. Toi mä äsken jotain. Toi kyllä toimi vittu. Älä viiti kriippaa, tää on ihan voitettavis. Joo, on vittu. Ui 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 ui, tynnyreis. Tuu nyt haastaan sitten ovelle, äläkä yritä poraa sieltä. Tynnyri. Ruoli. Kaksi konnus. CT ala. Annetas hyvää vähän. Onks se turhas vai? Oh. Joo. Piti itelle sammua. Tukkas pari. Monsu. Pora pora. No. Toi vitun rehti nokkaa itelle savua ja vaan ne pyyttää se savun läpi. Mitä vittua. No. Otetaanko mä AC erää taas? Mitä? Otetaanko AC erää? Erä. Joo, se on aika lähellä. Mä en tiedä miksi mä sanoin taas, mutta otetaan nyt sieltä. Otetaan vaan. Ja vasenta reunaa pitkin. Siellä olisi varmaan meininki. Tää on seksikäs tää mun rassi oikein. Se on vielä läpi. Siis kokoilta rassii, mitä helvettä. Ei me päästä niin lähelle saatana. Huhhuh. Ei aseet kädessä. Testaan tonne UGC, jos kerkees painaa. Mä menen UGC:hen. Mä otan offanglen kanssa tohon keskellä. Mulla on scope, mulla on scope. Melkein. Taisi. Se tulee kyykys, mulla on kulmakin. Mä oisin dinkannut pois. Joo, koodari jäi. No niin. Ei, niin on kyllä pari koodari lisää. Mut toi pahin. Mitä omaa se vittu? Pasita pois. No kun pasi tuli eteen. Vähän sapua vittu. Mä aloitan sen sanoa nade. Meni nade. Leveeks. Jäi. Niin nää vikat on ihan nopoja. Nää on vissiin, ei kun Markus on ei, vedä setää. Ei, toi Markuksella on kyllä höystäet. Toi KPL ei vedä setää. Nice. Missä vika? Eiks toi vikakin ollut tässä? Ei, se on monsuselles kuulu, teki äänen. No miten stepit? Nyt tulee tähän. Varmaan. Tulee ihan varmaan. Se saattaa vetää, se saattaa vetää ennakolla toki. Pora varmaan sut. Mä menen plätti alle pomme. Rikko linkin ove. Ammuuks sä ohi siitä? No ammuin ne. Tulee ylös. Se veti jonkun ninja-liikkeen. No kohta nähdään vaikka se poraa siitä. Vasemmalle pommi. No tästähän voi poraa. Ai. No hitto. Se on kyllä lähellä käy. Lähellä käy. Oisko mun pitänyt kuulla, että se crossas tonne oikeelle vai? Kyllähän se kuuluu. Hyvä kun infosit sen, kun tain mä jakson. Se teki siinä keskellä se ääne, että se olisi voinut olla kummas vaan reunus periaatteessa. Niin, mut Lasse nyt haluu viisastella tossa. Vihuotti kaikilla vaan siis osteilla. Vihuotti nyt tällä kertaa kaikilla vaan osteilla. Sori.
Hakee pointsit kotiin. Perus vanha kalju. Kyllä mä sen kuulin ainakin. No niin. On käyty toffeet puhistamassa korvasta vai kun pystyy kertoa tommonen. No niin. Ei löydy enää toffiveet. Mausteet plus talon kastike vittu. Kuinka kaunis tää mun rassi on? Perhana kun se tolleen tuikkaa tuolta. Miten se nyt lähti tolleen? Otti leffat. Miten se tolleen tuikkas? Suoralta. Toi ei ainakaan vedä sieltä. Sassella siehati. Pitkö sulla sen kohti niinku lopullisesti vai? Ei toi KPL vissi edes vedä seteillä. Se on vaan täällä messis sitä boostaa. Olisiko meidän tonne UG-seen mennä? Mennään poruka. Hyvä mähinä. Mennään nyt niinku hyytymään vaan niinku nopee, kiitos. No, kyllä se hoituu. Ja kyllä mä yritän ihan täysin ainakin. Äijäli etuketoon. On. Itel muuten on etuketoon. Keto. Etuketo. Oliko? Aaleppäin menee. Ai täällä on. Laittaa yhden syöttikon. Mitä uuke selkää kaks? Ei sillä on dessu. Ai. Toi tulee vähän epärehdin piikin toi. GG. Ei vittu, tää on paska peli. Eikä tullut promotion matchia 14 keijoa. Ihan vitun paska peli. Niinku mitään vittua. Yes. Vittu lisää tätä. Ei vittu, että alkaa kyllä piirtää pääkopas. Alkaa piirtää ihan vituusti. Niinku ei mua naurata ees enää. Alkaa niinku harmittamaan. Hei, älkääpäs, missä se äijä? Mikä se äijä on? Niin, missä se Steam Group niin meillä pistähän on? Pistähän Samin nyt se Steam Group. Se on tässä meidän tessussa jossain. Tuolla se on. Mä avaan se. Ottakaa sekunti, niin mä katoin. Odotetaanpa nyt ihan sekunti tässä. Siis mitä sieltä näkee? Näkee ton KPL:n, että siis onko se lobbyssä vai onko ne pelissä silloin niinku publikkina. Ei oo joo. Kyllä kyllä. Siis täällä on niinku YouTubessa jotain videoit. Joo, se oli kirjoittanut siihen johonkin YouTubeen, että seuraa video jotain major voittaja vastaan sen povista. CS2 cheating, stream sniper, famous streamers. Vittu, mitä alfa äijä. Aika vittu testoo kontenttia kyllä, että huhhuu. Legit kautta semi-range cheating. Mitä vittua? Mitä tarkoittaa semi-range? Siis kuinka hulluja nää on? Hyi vittu. Mittikö miten älyttävän näköinen kaveri se on niinku irillistä oikein vittu hullu vittu. Vittu. Ei saatana. Oi. No. Mut kun toikin vetänyt joku 100 tuntia putkeen tota samaa vittu. On sillä, silloin 200 tuntia kahteen viikkoon. Joo. Tollasia. Tai KPL vai? Joo. Jaa. Mä en tiedä vetikö se niinku tolla, oliks se toi akkontti millä se veti niinku setellä silloin ihan ekan kerran. Joo, muistaakseni. Ja sitten nyt...
Ой! Это пиздец. На. Охуеть, он только что, блядь, на 20... Ой, на... Siis ei se nyt, ei se auta buudumi, että me saadaan yksi ukko pois. Olla. Ei se vittu olla. Mä varmaan tuu Venä meitä vittu, kattoo jostain meidän nyt. No kai se kattoo mun striimiä vai kattoo? Ei, Venä elee, että en näkuu. Mut silleen, että jos noi leaderboardsit näyttää niinku vittu tälttiä, että se... Voiko olla näin? Kyllä tää on vähän huolestuttavaa. Niin kuin, ja siis toi on mulle vitun huolestuttavaa toi. Toi on itse asiassa ihan vitun huolestuttavaa, että toi jätkä pystyi niin kuin ns. Peittelee. Mä kelasin, että toi on joku 2003 juttu. Tiedätkö, että vedetään setel ja peitellään. Mut kuinka paljon, niin kuin, kuinka paljon tässä on semmosia safe-koodareita vittu jatkos, jos ei tolle anti-cheatille tehdä mitään. Tiedät silleen, että pelaa niin kuin peittelee ja pelaa jollain... Vähän jollain, tiedätkö, radarilta tai jollain, vittu. Ei vittu, tää on ihan... Ei saatana. Todellisuus hittas. Ei vittu. Ei millään huvittaisi niinku Venaa tässä, mutta ei kyllä huvittaisi noitakaan vastaan uudestaan tuhla. No ei vituskaan. 13 erää. Missä se Steam-ryhmä oli? Se on tässä Tessussa, mä voin linkkaa sen uusiksi vaikka, mutta se linkkaa, on tossa. Mulla ei ole tässä. Tos. Koodataanko Faceit sitä mielestä paljon? Ei. Tuleeko siellä usein? Tuleeko ei usein koodareita Faceit? En edes muista, milloin viimeksi olisi tullut. Ei ole kyllä moneen vuoteen. Ehkä se on pelannut jotenkin Irlien kanssa jotain sinappilevuun, ehkä siellä on saattanut tulla joku, mutta ei niinku... Ei kympis, kyllä sen ei saa ennen bändiä, ennen kuin ne pääsee kymppiin. Jep. Niin, onkohan se feisitti sitten joku juttu tässäkin pelissä? Jos tää on tämmöstä... No, hyvin todennäköisesti on. Kunhan sinne saisi vaan pelaajia paljon, että ei pääsisi pelaamaan. Mä ainakin luin silloin silloin kun tää oli tulosta tai informointi, koska tää niinku lanseerattais, niin ainakin siinä menee silleen, että mitä korkeampi elo sulla on, niin sitä pidennetään ihan tarkoitukseen sitä koeaikaa. Että se on niinku vanha kunnon vuosi sitten Faceitis, kun joutui venaan niitä vittu tunnia aina sen loppuus. En vittu, mitä järkeä siinäkään sit on. Mä en ymmärrä, miten toi on voinut sanoa bännejä vielä, kun toi vetää niin törkeästi se, että kaverilla on level 50 tiimakkoja ja kaikki, jotain skinejä ja... En tiedä. Mennäis kattoo se Faceitti. Täällä on 3 peliä 100% voittaa. Vieläkin näyttää lobby. Siis onko toi Faceitti niinku 90 levelejä mukavaa? Toistaiseksi. Siin luki silleen joo. Kun ne testailee sitä. Ja vissiin 1000 peliä pitää olla pelattu, joku sano. Ei kun niin oli joo, sekin vielä. Se oli vielä kans. Okei. Okay. Sehän on nyt vaan testis. Juju. Kyllä toimittaa lista. Afrikaa! Ehkä näin nyt pelaa. Siis kokeillaan, mennään kueen, katsotaan meneekö ne kueen. Ei näkyykö se, että ne on kueessa? Ei, mut no siis mä luulen, että kun tuossa lukee in lobby, niin se tarkoittaa sitä, että ne on jonossa. Ai, että niille ei löydy peliä vaan. Se on joko niille ei löydy peliä, tai sitten ne venaa. Venaa niinku tyyli meitä tai jotain muita. En tiedä, oliks joku puhuu, että snipeeks ne simpleet. Onko simplellä tossa peli niinku...
varhaisessa vaiheessa. Onko se live päällä? Se loppuu ihan just peli. En tiedä venaks ne, et ne sais nipettyä sitä tai jotain. No ihan salaa. Mut pelaaks se lupaa simple pelaa? Premieri vaan veistetty. Tätä näin vissi. Joo. Pitäskö meidän nyt koittaa laittaa jono? Joo. Ei se oo vielä toi peli loppu. Ei. Ei tätä. Kyllä mä uskon. Kai ne venaa tota. I will do pressure A, okay? One of you step with me towards A. No, se on ihan vitun nätti, jos pamahtaa uudestaan. No niin, se on, mutta... Okay? Niin, se on vähän...